ylhäällä lantiolevyisessä haara-asennossa. Tuo joko toinen käsi vaan sinne korvien viereen tai molemmat kädet korvien viereen ja taivuta sivulle. Jos sulla on toinen käsi alhaalla, niin taivuta sinne alemman käden puolelle. Nyt kun mä tässä samalla näytän aina vaihtoehtoja, että miten sä voit tehdä myös välineen kanssa, niin se tarkoittaa sitä, että mun tahti ei välttämättä ole sama kuin sun tahti. Sä jatkat edelleen siinä vaiheessa, kun mä näytän toista vaihtoehtoa. Ja tee noin 10 toistoa kallistusta yhdelle puolelle ja sen jälkeen vaihdat toiselle puolelle. Itsenäisesti jatkat kallistuksia sivulta sivulle. Nyt jos sä haluat käyttää tässä välinettä, niin hyvä vaihtoehto tähän kohtaan on paino alakäteen tai vesipullo. Ja tosiaan vaihda sieltä aina noin 10 toistokerran jälkeen toiselle puolelle. Eli jos haluat käyttää välinettä, niin alempaan käteen ja sitten teet aina noin 10 toistoa per puoli ja sitten vaihdat puolta. Tai tosiaan voit myös tehdä ilman välinettä, toinen käsi ylhäällä, kallistat alemman käden puolelle. Tai molemmat kädet ylhäällä, ihan pikkasen raskaampi. Aloitetaan tämmöisellä kevyemmällä vaihtoehdolla. Vielä muutama, jos mäkin teen täältä vaikka ihan tasan tarkkaan sen 10 kappaletta vielä viimeiset kerrat. Eli toinen puoli. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hyvä. Se oli semmoinen alkuverryttely, vaikka sanoin, ettei alkuverryttelyä, mutta nyt lihaskunnan kautta oli pieni alkuverryttely. Edelleen se lantiolevyinen haara-asento. Ensin mä taas näytän ilman välinettä tehtävän vaihtoehdon. Kallista se aika eteen, polvet saa pikkasen olla koukussa, kädet nousee eteen. Vedä ihan pikkasen lapaluita yhteen, kyynärpäitä taakse, nosta takas ylös. Eli kallistus, pieni veto, nosta ylös. Ja kallistus, pieni veto, nosta selkä ylös, laske kädet alas. Ja se käsien veto, se on tosiaan näin pieni. Älä tee niin, että viet kädet sinne taakse asti, vaan ihan pieni veto niin, että saat olkapäitä pikkasen taaemmas, kyynärpäitä pikkasen taaemmas ja lapaluut yhteen. Eli kallista, pieni veto ja nosta. Selkä niskan kanssa samalla linjalla, eli niska selkärangan jatkeena. Käsien ei tarvii välttämättä nousta sinne pään tasolle asti, eikä sun tarvii eikä kuulukaan missään nimessä kallistaa ihan sinne vaakatason asti. Nyt jos sä haluat käyttää välinettä, niin kuminauha on hyvä. Lenkkikin voi olla ihan ok, eli mulla on tällainen lenkki täällä. Mutta ehkä tämmönen vähän pidempi kuminauha, mistä saat, tai vastuskuminauha, mistä saat leveämmän otteen, niin se on ehkä parempi. Ja nyt itse voit päättää, onko sulla se yksinkerroin vai kaksinkerroin, riippuen siitä, että minkälaisen vastuksen haluat ja minkälainen vastus siinä on alun perin siinä kuminauhassa. Eli sä kallistat, pieni veto, kuminauhan levitys ja palauta. Kallista, pieni veto ja palauta. Ja tosiaan se on se pieni veto, se on tällainen pieni liike vaan. Vähän alemmas niin näette. Tällainen pieni liike. Ei viedä ihan kokonaan kyynärpäitä sinne alas ja taakse. Suurin piirtein 90 asteen kulma korkeintaan siihen. Ja tarkoituksena on siis levittää, venyttää sitä kuminauhaa. Vielä muutama viimeinen. Muista, että niska on tosiaan siellä selkärangan jatkeena. Älä päästä päätä ja niskaa putoamaan alas. Jatka vielä vaan ihan vihoviimeiset. Nosta, pieni veto, palauta, nosta tai kallista, nosta kädet, palauta. Nosta kädet, kallista selkä ja palauta, kallista, vedä ja palauta, kallista, vedä
Ja vielä yhden viimeisen kerran. Kallista, vedä ja palauta. Hyvä, pyöräytä olkapäät taakse. Sitten jatketaan sieltä joko kumilenkillä tai ilman. Kuten sanoin, niin voit tehdä ilman. Ja sä voit tehdä myös nauhasta nopeasti lenkin. Kannattaa tehdä ehkä aika tiukka lenkki siitä sitten. Lenkki sinne jalkoihin. Mä näytän muutaman lenkillä. Ja sitten ilman samanlainen liike silti. Hyvä suora ryhti. Jos tarvii, ota tukea. Tai sitten koita tasapainoilla. Nosta eteen nilkka koukussa, polvi koukkuun. Nosta polvi suorana sivulle, nilkka koukussa. Nosta polvi suorana taakse, nilkka koukussa. Ja tehdään taas noin 10 toistoa per puoli. Tai mä voin vaikka laskea tästä nyt. Eli tää on kolmas kerta. Ja neljäs kerta. Ja tosiaan ilman kumilenksua samanlainen. Viides kerta. Nosta taakse. Kuudes kerta. Sivu ja taakse. Seitsemäs eteen. Sivu ja taakse. Kahdeksas eteen, sivu ja taakse, 9 ja vielä 10 viimeinen kierros ja sitten toinen puoli. Mulla näköjään vähän nopeutui toi tahti, kun mä jätin kuminauhan pois, mutta tämän selittelin myötä niin kaikki varmaan kerkee nyt tekemään sen 10 kappaletta omaan tahtiin. Ja aina voi pysäyttää myös videon. Eli kuminauha nilkoissa, eteen, sivulle ja taakse. Nosta eteen, nilkka koukussa koko ajan. Polvi koukussa edessä, tämä on kolmas, mutta ei sivulla ja takana. Vähän voit nostaa takaviistoon, tämä on neljäs kerta. Eli kantapäätä taakse, viides ja kuudes ja seitsemäs. Ja kahdeksas. Tee ihan omaan tahtiin. 9. Ja vielä viimeinen. 10. Ja ravistele. Tee loppuun asti. Jos sulla on siellä kuminauha, niin saattaa mennä ehkä. Kannattaa tehdä ihan oman tahtiin. Saattaa mennä ehkä vähän pidempi aika. Mä sain tänne tämmöisen kanssa jumppaajan. Sitten kun oot valmis, sitten mennään alas. Alaselkää takareisiä vähän lisää, treenataan niitä. Otetaan mahdollisimman monipuolisesti liikkeitä. Koukkuselin makuu, olkapäät pois korvista. Nosta lantiota ylös. Ja sitten laske sitä lantiota kokonaan alas lattiaan ollenkaan. Tehdään 20 toistoa 10 sarjoissa. Eli nosta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Siitä voit edelleen jatkaa, voit tehdä enemmän kuin 20 kappaletta, mutta jos haluat käyttää välinettä, niin kuminauha sinne alavatsan kohdalle. Tiukasti lattiaan, mutta kuitenkin niin, että kun sä nostat lantion ylös, niin sulla ei nouse kädet lattiasta. Eli säädä tässä kohtaa se kuminauha. Tästä. 10, 9, 8, 7, 6, älä päästä polvia aukeamaan. 5, 4, 3, 2. Ja 1. Hyvä. Nyt jos haluat tehdä vielä vähän enemmän, niin pysäytä video ja tee tarpeellinen määrä ja sit jatkat taas. Siirrytään yläselän, koko selän lihasten puolelle tai pariin. Virallinen valvoja kissan tolpassa. Päin makuun.
Ja taas sä voit käyttää välinettä, jos haluat. Tähän seuraavaan sopii sekä kumilenkki että kuminauha, mutta ensin ilman välineitä. Ja sit sä voit jatkaa ilman välineitä tai sitten vaihtaa kuminauhan. Kädet sinne otsan korvien viereen. Nosta suorista koukista alas. Nosta suorista koukista alas. Ja tää voi olla myös yhden käden. Ja se käsi, minkä sä jätät alas, niin älä työnnä itseäsi ollenkaan sillä ylös. Eli tässä on nyt seuraavia tai eri vaihtoehtoja. Sä nostat, suoristat, koukistat ja alas, joko yhtä kättä vuorotellen tai molempia. Nyt jos sä haluat käyttää välineitä, niin tää liike ihan pikkasen muuttuu. Mä otan vaikka ensin tän kumilenksun. Pistä joko ranteisiin tai sitten sinne käsien väliin, sormista vaan otat kiinni. Kyynärpäät koukussa. Nosta, suorista levitä, koukista alas. Nosta, suorista levitä, koukista, tässäkin kohtaa levität ja alas. Ja sit sama juttu kuminauhalla. Nosta, suorista levitä, koukista alas. Nosta, suorista levitä, koukista alas. Ja kummassakin kerrassa, kun sä viet sinne eteen, niin levitä. Ja sitten kun palautat tähän, niin levitä tässäkin pikkasen, pieni levitys. Vielä viimeiset. Jatka vielä loppuun asti. Eli nosta, suorista, koukista alas. Nosta, suorista, koukista alas. Ja vielä viimeinen. Nosta, suorista, koukista. Ja sit voit pyöristää selän. Vaikka sieltä konttausasento selkäpyöreäksi tai sitten muunlainen mukava pyöreä asento. Hyvä. Jatketaan vielä yksi lihaskuntoliike ja siihen, jos haluat, niin voit käyttää painoa tai sitä vesipulloa. Ja sitten jos sulla on vaikka kahvakuula ollut painon sijasta, niin tässä pystyt myös sitä käyttämään oikein hyvin. Eli ei tarvita kuin yksi paino. Ensin mä näytän ilman välinettä. Koukkuselin makuu, olkapäät poissa korvista. Jos haluat, niin voit tuoda sieltä aina vuorotellen toisen käden niskan taakse nostorullauksissa tai toisen käden niskan taakse. Nosta ylös, kurota saman puolen nilkka ja laske alas. Nosta, kurota saman puolen nilkka, mutta toinen käsi, palauta keskelle, laske alas. Nosta, kurota, laske alas. Nosta, kurota, laske alas. Ja siellä nilkassa, sinnehän ei ole pakko käydä koskettamassa sinne nilkkaan. Voi toki koskettaa, jos haluat, mutta ei ole pakko. Se kurotus ja pieni kääntyminen ja kääntö riittää. Ja nyt jos sä haluat käyttää painoa, niin tee se näin, että nostat aina ylös niin, että sulla on paino tässä keskellä. Älä päästä sitä rintakehään asti, vaan pidä sitä käsillä ylhäällä. Sitten päätät ensin kummalle kädelle sä viet sen. Nosta, kurota, palauta alas. Sitten vaihdetaan toinen käsi. Nosta, kurota, palauta alas. Jos sulla on kahvakuula, niin ehkä joku 10 kilon kahvakuula ei ole tässä kohtaa kauhean hyvä. Mutta jos se on ainut 8 ja 10 kilon kahvakuula, mikä sulla on vaihtoehtona, et pysty välttämättä sitä viemään yhdellä kädellä tuonne kohti nilkkaa, niin sit sä voit tehdä nilkkakurotuksia ensin ilman välinettä ja sit kahvakuulalla tehdä pelkästään vaan tän nosto, suoraan kurotus ja alas.
nosto, eli sulla on molemmat kädet kiinni siellä. Jos sulla on painavampi paino, niin silloin tämä on hyvä vaihtoehto. Ja sitten hetken aikaa voit tosiaan tehdä myös ilman välineitä. Eli nosta, kurota keskelle, alas, nosta, kurota keskelle, alas, nosta. Ja tässä on tosiaan se vaihtoehto, missä jos tarvit niskalle tukea, niin missä vaihdetaan sitten aina toinen käsi niskan taakse. Vielä viimeiset nostot. Kurota keskelle, alas, nosta, kurota keskelle, alas, nosta, kurota. Ja hyvä. Ja sit voit venyttää itses oikein pitkäksi. Heiluttelet sieltä vähän lantiota ja venyttelyiden vuoro.